Teneriffa ja koko lihapiivi on jo takana. Turvekylpy. Kulta on tosissani. Kylpyamme on jo 30 €. Jos sä haluat turvekylpyyn, niin sä pääset turvekylpyyn. Mulla ainakin riittää löhöily Poreaaltaasille. Ei Ismo johti luomulyfmäterapiaan. Ei joku hivelee sua jollain tyttöseppolla. Ei, kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostauksen seppolla. Me lähdetään taalasmaitten kanssa kylpyammeeseen. Siis maksaa nyt 30 € hydrojumpasta. Teneriffalle? Vaan, muiden pervojen sekaan Loikoilemaan. Turvekylpy meni jo. Halvemmaksi tuli se kylpyammeen. me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin pervojen sekaan. Tyttö nyt hiljaa.